Tervetuloa uudenlaiseen sidosryhmätapahtumaan, joka ei sisällä pelkkiä puuduttavia seminaareja. Ikääntyneen silmin on tapahtuma, jossa pureudutaan ikääntyneiden haasteisiin suunnistuksen muodossa. Tarkoituksena on luoda osallistujille kokemuksellinen oppimisympäristö toiminnallisten rastien avulla. Tapahtuman tavoitteena on laajentaa ammattilaisten ymmärrystä ikääntymisestä ilmiönä ikääntyneiden näkökulmasta. Suunnistus toteutetaan Seppo IO-alustalla olevaa karttaa hyödyntäen kampuksen sisätiloissa. Kartassa on rasteja, joita pitkin osallistujat kulkevat ja tutustuvat ikääntyneiden haasteisiin. Haasteena voi olla esim. Alentunut näkö tai heikentynyt kuulo. Peliin tuodaan näiden sekä rastien avulla tunne jokapäiväisistä haasteista. Suunnistus konseptina kehittää ja haastaa muun muassa muistia, päätöksentekokykyä, tarkkaavaisuutta ja keskittymistä. Perinteisestä suunnistuksesta poiketen tapahtumamme ei ole yksilölaji, vaan osallistujat pääsevät suunnistamaan ryhmissä. Ryhmätyöskentely auttaa osallistujia keksimään uusia näkökulmia asioihin ja samalla osallistujat tulevat tutustuneiksi toisiin alan ammattilaisiin. Suunnistuksen hyödyt. Se kehittää, osallistaa ja opettaa. Miksi suunnistus järjestetään? Koska se on mieleenpainuva, innostava ja uusia kokemuksia tuova sekä toiminnallinen. Eikö olisi hauska webinaarissa istumisen sijaan innostava aistitapahtuma? Tule kokeilemaan. Tekijät Emmi Tissari, Laura Snaits, Emilia Niemi, Tomi Nissinen ja Vilma Mäkinen. Lähteet Eduideas, Viipäri 2019 ja Seppo IO.